15. Toinen lähtö on ryhmä jo lämmin perisille 2100 metriä, tamma lähtö. Poissa numero 12, Superbad. bad. 2, tilinen lop 1, puhdikas tuun, tuotuisen et hundra meter, numero 12, Superbad. Lähtöauto on liikkeelle starttinomat kaarrun saa 100 metriä. Lähtö hyväksytään neljä Shooting Star. Hyvin liikkeelle ja hakee kärkipaika. Mennään ensimmäiseen karteeseen. se viisi Hocus Pocus Avengerin johtavana tuntumaan toista rataa pitkin. Kaksi Speed Summer tulee sisärataa kakkosena. Ollaan ensimmäisenä karteessa kolme Doolittle La Day Kolmantena sisällä. Toista rataa toisena kuusi Strawberry Dancer. Kolmantena yhdeksän Ailo Hangover. Sen sisäpuolella yksi Mirisha. Tämä rinnalla 10 Amarones Classic. Takasuoralle mennään ne viisi Hocus Pocus Avenger on saanut paikan johtavan takaa avauspuolikassa Miss Shooting tahtiin aikaan 15,5. Puolitoista kerrostaan matkaa maaliin, kaksi Speed Summer, kolmas sisällä, neljäs sisällä, kolme Dulilla Day, toista rataa ensimmäisenä sen rinnalla, yhdeksän Ilo Hangover, se etenee nyt kohti kärkeä, saa eteensä. Numero kaksi, Speed Samari, joka siis nyt toista rataa ensimmäisenä. Kolmas ulkona yksi, Mirishan, eli sulkona kymmenen, Amorones klassikke, Yksitoista, Hulagan Doriste, ei ole edennyt neljänteen sisälle. Viides ulkona seitsemän, Laurilas Gertrude. Kuudes ulkona kuusi, Strawberry Dancer. Tulannettu suoralle kahdeksan, Piripiri, juoksee sisärataa viimeisenä, eli viidentenä. Etusuoraan tullaan neljä, Miss Shooting Star vetää 1000 metrin väliajaksi 19,5. 23,5 oli toisen puolikkaan tempo. Lähdetään viimeiselle kerrokselle. Viisi Hokus Pocus ja jatkaa johtavan takana. Tämä rinnalla rataa ensimmäisenä kaksi Speed the Summer. Toisessa soulukona yhdeksän Ailo Hang Over. Ja tallikaarteista on 8,5 metriä matkaa maaliin. Yksi Mirissa kääntää kiriin kolmannelle kolmannesta ulkoa, kun kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle. Se saa kirissä numeron 10 Amarones Classic. Kolmannen kertoo myös seitsemän Lord Lasker Trude. Nelinten ulos on nostanut kahdeksan Piri Piri. Kolme Doolittle jatkaa kolmannessa sisällä takasuoraan mennään. Neljä Miss vetää kolmannen puolikkaan aikaan 23,023. Edellinen tonni lähdetään viimeiselle 500 metrille. Neljä Miss johtaa kaksi Speed Summer nosti sen rinnalle toisessa ka. Yhdeksän Ailo Hangover jatkaa toisessa ulkona. Viisi Hokus Pokus on johtavana takana ja kaukaa takaa jo 40 Amarones Classic. Se etenee vahvasti kohti kärkeä samassa yhdeksän Ailo Hangover kirin toisesta ulkoa, kun kaadutaan loppu suoralle kolme rinnan tullaan. Neljämmis Shooting Star, 2 Speed Summer on ritkeä sen rinnalla. 9 Ailo Hangover tulee vahvasti kolmatta. Nämä kolme rinta rinnan kun 100 metriä matkaa maaliin. 4 Star johtaa edelleen, mutta 9 Ailo Hangover tulee vahvasti ulkoa haastaa, tulee rinnalle, jää rinnalle ykköseksi neljä Miss Shooting Star. Lähdössä kaksi viimeinen puolikas aikaan, 13.5, siis tämä fem. Nyt on 10 minuuttia aikaa, lähden kolme esittelyyn, on Lähdön kaksi voittajaksi vahvistetaan numero neljä Miss Shooting Star. Seppo Markkula, kilometriä 18.8. Ja etusuoralle esittäytymässä toisen lähdön tammalähdön voittaja numero 4 Miss Shooting Star. Sen on kasvattanut Maju Taipale. Maju Taipale Paimiosta myöskin omistaa ja valmentaa Seppo Markkula ahjasti voiton. Voitto tulos 18.8. Se on tämä kolmivuotiaan tamman urana toinen ykköstä tälle kaudelle sekä sen koko uralla. Lämpimät onnittelut. Otetaan tähän välein tulokset lähdöstä 1, yksi, voitteli 1, yksi, boss, Alihannu Korppi 19-6, toinen 10, Flexible Journey 19-6, 3-3, Ginger Halme 19-8, 4-2, Shotton Goal 20,1, 5-11, Mr. Galaxy 20,4, 6-6, Seaside Grenade 20,6, 7-5, Darren High 21-2 ja 8-9, Ned Far Noir 22-0. Numero 4 Classic Pop hylättiin liioista laukoista. Numero 8 Drucker Nights ja 12 Mimosa Fortis hylättiin pitkistä laukoista. Poissa oli numero 7 Mass Classic. Ja nyt on tullut tulo erästä lähdöstä kaksi, se kuuluu 4 Miss Shooting Star, 9 Ilo Hangover, 2 Speed Summer, Fyra Niut Vo, onneksi Fyödeni